No niin, nyt ollaan täällä Lakeuden laidalla Ilmajoella ja tervetuloa meikäläisen matkaan. No niin, minä olen Mäkilatvalan Mikko täältä Suomen villistä lännestä, Etelä-Pohjanmaalta, Ilmajoelta. Ja tää on Könnin kylä, mihin ollaan. Ja meillä on täällä sikatalous, päätuotantosuunta, 4 hengen maatalousyhtymässä. Ja peltoviljelyä on siinä rinnalla. Sijat syö peltopuolelta puolet ja loppu tuotetaan sitten myyntiin. Ja lisäksi metsätaloutta harrastetaan aktiivisesti ja jonkin verran koneurakointia ja vähän bioenergiaa. Ja sen sellaista. Tämä tila on ollut meidän suvun hallus vähän reilu paristaa vuotta ja minä olen ollut tässä täyspäiväisenä vuodesta 2012. Ja kasvilajivalikoima meillä on sellainen, että vajaa puolet pinta-alasta on ohraa ja karkeasti tasaosuuksin kaura sekä rehuksi että suurimoksi, rehuherne, kevätrypsi tai rapsi, syysviljoista syysruis, nyt on kokeilussa ensimmäistä kertaa ruisvehnää. Niitä vähän sitten vaihdellaan. Maalajivalikoima. Meillä on aika monipuolinen laidasta laitahan, että aika runsas multa-asia joka tapauksessa. Niin kuin hiesut ja HHTRM on ehkä sellainen niin kuin vallitseva maalaji joka tapauksessa. Nyt kuitenkin lohkoon sisälle mahtuu sitten paljon vaihtelua. Että sen kanssa koitetaan sitten pärjätä ja saada tasattua ne erot viljelytoimilla. Viljelytekniikan osalta yritetään olla sitoutumatta liikaa mihinkään, että pidetään kaikki ovet ja kaikki kortit avoimena, että muokkausta kevennellään, kyntöä tehdään jonkin verran ja kasvipeitteisyyden kanssa sitten haetaan sitä oikeaa väylää, että tehdäänkö sitä muokkausta keväällä vai syksyllä. Ja viljelyfilosofia meillä on sellainen, että me ollaan tällaisella alueella, mihin pelto on, ei nyt välttämättä Suomen kalleita, mutta ei kaukana siitä, niin tavallaan niistä lähtökohdista sitten, mitkä meillä on, niin koitetaan saada kaikki irti. Että, joo, tuottavuutta pyritään nostamaan sillä, että olemassa olevasta yritetään ottaa kaikki potentiaali irti. Ja jos me niin kuin viljelyn painopisteistä ja sellaisista mielenkiinnon kohteista puhutaan, niin kauan kuin peilihin katsomalla löytyy aina parannettavaa, niin kauan tämä on hirveän mukavaa hommaa. Että tavallaan erityyppisten asioiden vertailu ja meillä ehkä tuolla peltopuolella tuloa tehtyä vähän, no voiko nyt sanoa liikaakin sellaista pientä kokeilua, että jos siellä tehdään toimenpiteitä, niin melkein aina jätetään ne nollaverrokit. On kyse sitten muokkaustavasta tai lajikevalinnasta tai lannoituksesta, kasvinsuojelusta, kerääjäkasvista, ihan mistä tahansa, niin niitä koekaistuja ja ruutuja on melkein joka pellolla joka vuosi jotakin, mutta toki sitten ne havainnot ei pysty aina niin kuin viemään maaliin asti, että todentaa ne, niin kuin ne vaikutukset sitten loppuun asti, niin siinä on ehkä pieni haaste, mutta niitä on hurjasti. Erityispiirteitä meillä on täällä ensiksikin se, että kun ollaan täällä pohjoisella pallonpuoliskolla ja mitä ylemmäs mennään, niin sitä enemmän se 100 kilometrinkin siirtymä etelä-pohjoissuunnassa vaikuttaa päivän pituuteen. Ja meillä kun päivä on pitkä kesällä, niin se tietyn ajankohdan kasvurytmi meinaa olla vähän turhankin kiivas, että se, jos kevätviljat tuottaa niin kuin lehti per päivärytmillä melkein parahimmillaansa, niin korrellujuustelu on haasteeksi. Ja kun se yhdistetään tähän aika eloperään siihen multaviin maihin, niin se on yksi sellainen, että tavallaan versonta jää helposti vähän jalkoihin sen nopean kasvurytmin takia, että sitä yritetään sitten jarruttaa. Ja lakoriski on sitten toinen. Ja tämä tällainen, niin kuin mainittiin aikaisemmin tämän biomassan kasvun, niin sen kanssa se asettaa tietyt haasteet sitten muokkaukselle ja jatkokäsittelyllekin. Niin. No meillä takana nyt tosi erikoisia kasvukausia, että viime kasvukauden valtava kuivuus, mikä meidän alueella, mä oon sanonut, että jonkinmoinen torjuntavoitto saatiin siitä, että olosuhteet antoi meille vähän paremmat lähtökohdat kuin pahimmille alueille Suomessa. Ja sitten edelliskasvukauden tällaiset älyttömät jälkiversannat, mikä oli niin kuin jotakin aivan ennennäkemätöntä, niin tietysti yhden kasvukauden perusteella ei saisi tehdä ikinä liika radikaalia muutoksia. Tavallaan se
yksi 30 vuodesta ei saa määrittää koko viljelyn suuntaa, mutta niin kyllähän nyt selvä trendi on ollut meilläkin täällä, että ääriolot lisääntyy ja on ne sitten ääripakkaasia tai äärisateita tai äärikuivuuksia, niin siihen täytyy löytää tietysti aina ratkaisuja. Joo, tää on ihan mielenkiintoinen haaste heitetty, tää Follow a Farmer-konsepti. Tällaista ei ole aikaisemmin tehty, niin mulla ei ole minkäänmoista käsitystä, mitä tuleman pitää, mutta ihan ehkä itsellekin mielenkiintoista seurata ammattiveljiä ja sitten muita tässä Suomessa ja vähän naapurimaiskin, että minkälaisia ajatuksia mihinkäkin aikahan vuodesta keneltäkin löytyy. No niin, jos haluat nähdä, mitä täällä Pohjanmaalla touhatahan, niin nähdään seuraavassa jaksossa.